tiistai aamu. Tää se tuu rupesi nyt tuu. No, miksi tämä meni sekaan sitten? Eikö se otti tuo laturin johto kiinni tuohon ruuttuun, niin siellä alkoi Google-kääntäjiä aukomaan ja mitä kaikkea. Täällä sitä linjastolla taas touhuta. Armoton tuota tyhjennys on käynnissä taas. Ja kylmä on kuin ryssä helvetissä. Ei sitä tosi puheessa on 14 on pakkasta, vaan jumalaton tuuli. Niin onhan se kylmä silloin. Mutta siinä oli tuossa aamulla, kun tuli silloin hallille, mitä se oli vaille 4. Niin. Melko pinkkänä oli liput, missä oli liput tangossa. Ja pohjoisesta tuuli. Voi herranen aa. Eilen oli oikein maanantai aamu. Rattaata potkinin kärryssä oli yksi tyhjänä, niin sehän piti ruveta heti aamusta niin ratasjumppaa tekemään. Vaan vaihtamaan karutsasi. Vaan semmoistahan se on tämä motorsportti väliin. Varsinkin täällä kun ajaa, missä ne on louheita käsitellyn. Sehän saattaa joku punkteeringin tulla. Sorkkuautoja ajaa, tai ne vielä on alkanut, mutta jos ne on. Alkanut touhuamaan, siinä mulla on puolikas nippu suunnilleen on sun liatus. Eilen juonsin tuolta. No tuonne niin vasemmalle, kun mä tästä vain kun tulin tuohon vasemmalle, kun lähdettiin siitä muutama 100 metriä, niin tuolta toiselle puolen tietä. Sieltä piti saada, tilasivat kuin taksia, että ne pitää saada tuota puut pois. Niin, pikkusen liian niin nahkoilla kulkee tässä tämä hakku ja tämä tientekoporukan väliin. Vähän tuota turhan painetta tulee välillä. No, semmoista aina välillä on. Joko on sieltä ensimmäinen sara-aalto tullut? Ei tämä taida olla kuva. Taittaa postiauto. Niin on taittaa. Länstrafiikki. Taisit tää pajalla olla menossa, olisiko ollut peräti kiirunaa, Haaparanta kiiru. Pohjoista pääsi kuitenkin oli menossa. Oli takaa hanka tämä. Ristes tossa niin näin. Sellaiset on työstövalot ja kirjoitetaan tuota tuonne. Poistu. Täällä on vissiin joku kippiautomies alkaa tarttailemaan vehkeitä.
tuossa tuota... Siinä tuossa yhden maatilan pihalla on noita rumpurenkaita ja suodatinkankaita varastossa, niin ne siitä tuosta mua ajaa puuauton nupilla ajaa sitten tuota mulle työmaakohteelle sitten niitä sitä mukaan kun tarvitsee ja sitten ajelee niitä laatonkeja jos tarvii tuon soitten ylitykseen. Ei ne vielä ala ne suo osuu, että ne on tämmöstä varamaasemaa, ne on vielä vähän kun mennään tuonne ylemmäs. Siellä ne vissiin alkaa ne kosteamat paikat. Semmon. Mitä se tuo? Taasko se on tuo johto? Okei se aina osuu. Mitä se laittaa? Mulla on 3 metristä. Talkuppia kyyvissä ja kärry on havukuitua sitten. Nää puotan tuossa mennessä. Mennessä ensin nuo havut tuohon massatehtaalle. Siitä jatkaa sitten, mitä sitä tulee matka. No karkeasti ei, että 10 kilometriä eteenpäin noin. Siihen Kaaliksin kylälle vie sahalle sitten nubikuorman. Justiinsa saako timpraamalla laitto. Kaikki tuohon autoon sopii. Siihen tuo on jäänyt paljon enää minä, että tota, se joutuu sitten tuosta keräilemään pitkin tienvarsia, niin pitää yövuorolla siinä taas sitten itse aamulla aikaisten kokkola tuosta nuo loput kyyttiin, kun ei tuota soraliikennettä vielä on. Meen kahtelemaan tuonne eri pisteille, työpisteille nyt, että onko siellä puita minkä verran. Mulla pitää huomisaamu, keskiviikkoaamuksi olla koivukuorma päällä, kun se on aamulla 8:00 on tuonne Luuleoskanialle aikan. Mikä tää? Jaa, ei tämä. Yksi kippi jaa. Niin, Luuleoskanialle aika, kun se moottori häiritä herjaa, niin se on noksi anturi antaa välillä. Vika-ilmoitusta siitä. Se näkyy tähän etäluettava tuo vika-koodien luvun, niin oli kahtonut se. Se on kuukauden mitään, se on toista vilikutellut tuolla. Se vaan käy päälle ja se sammuu sitten aina. 300 vika-ilmoitusta siellä oli. Unohtanut sen koko homman, kun sitä jo silloin heti kun se alkoi ilmoittelemaan, niin sitä kysyttiin, että mikä se on, niin se ottanut hepää kahtelee ja ilmoittelee, niin piti vielä uudestaan parin viikon päästä soittaa, että mikä se oli se vika, kun ei takaisin soittoa kuulu. Vai ei kuulemma ollut tuota mikä henkenvaarallinen tilanne. Sitten se kuivurin kahtovat, että onko se kunnossa, kun se silloin, millä videolla se silloin on, tai sitten joku viikko aikaa. Niin se supsutti ja pärräsi tuo piereskeli, niin kahtovat sen, että mikä se on.
onko, se, onko siinä vielä vikkaa ollut. Eipä se nyt oo, en minä ainakaan oo kahteen viikkoon kuulunut yhtä turraasta tuosta. Ja asuuko ne tuolla koululla osaa näistä? Onko sille jotain vuokra-asuntoja tuolla sitten? Tuolta tuli sen kippipuolikkaan tuon rattaajalle. Kovasti vohkaisee tuuli. Mikä on joku syysmyrsky, samalla lailla kuuluu tuota ikkunasta tuo vohkaisu. 15 astetta on pakkasta ja Tornionjoki kulkee tuossa oikealla puolella. Niin sen voi sanoa pojat ja naiset, että tuota, se on varmaan kylmästä, se joutuu kävelemään. Kuuluuko se tuohon mikkiin? Vohiin. Komiasti alkaa päivä kajastelemaan tuolla. Itänaapurin takkaan. Nää on jännä, että ne on tehty vähän semmoinen. Ah, tää aivan... No jääpä sinne vajaa puoli metriä tuonne koukkaa tuolta. Pikkusen on tehty nafti tuosta liikenteen jakajien välistä. Tulihan sitä tälle aamulle jo vahinko. Ja nyt se pellä. Miten se nyt pellaa? Petässä ei toiminut tuo, millä pannaan vängerin puolelle. Tai tuo isot luvuvalot päälle. Tämä meni tämä pikkuluvuvalo, ei nappula vaan hehku. Niin saatana lähinpä hallilta ajamaan, niin eikö tuhahti pimmäksi. No metässä sitten tuossa meni ja tynäpää hyttää valot päälle. Niin Ei tapahtunut mitään tuosta, vaan nyt se syttyy. Mikähän löyt, onko se siinä ei hehku menossa? Mä ajattelin, että onko sitä perkele yhtä lankahehkua matkassa, kun ei sitä oo mihin laittaa enää nykyään. Ennenhän niitä oli joka satana laatikko, kun aukasit niitä vetolaatikoita ovelnolokerot. Täällä niin 5-wattisia hehkuja pyörii. Nykyään niitä enää missään on. Ja onkohan se tuo kirkas? Mikä se on tuo kirkas? Onko se 21-wattinen? Eikö taitaa olla enempi kuin 5-wattia tuo? Tämä pienempi. Onkohan se 10? Onko tämä 10-wattista? Vittu kun niitä ei muista. 21 taitaa tuo olla tuo isompi lamputus. Pitää hallita tämätä siihen kohon palailleen. Uudet kynttilät sisse. Mulla on tässä tuota ohtalamppu toimii tämmöisenä, niin että pitää tuota kansiota selata. Ei kun kiristy, 16 alkaa olla nyt. Pakasta.
loekki. Ihmeen paljon tota... Niin on näitä tietenkin... Jääpuuakkan. Paino minäkin 29 tonnia autopaino. Tulee päällä se pakkee kuin yksi nippu. Niin... Melko kiiltävä on tuo asfaltin pinta tuossa. Kaikki kiihyttelee tässä nousee tuolta risteyksestä. Joo, ja meillähän tuota alkaa tuota Oulun ajo tällä viikolla. Siinä taas jo ensimmäinen auto lähtee tuota. Käymään, johtoporras käymään siellä se aiko tuota tuo kaikille kortit sieltä, niin oli sovinnet, että yksi auto tulee ensin käymään. Ottaa kaikille sieltä ne kortit matkaan. Sitä tiiä, vaikka tää pääsis torstaakina, niin tuota Oulussa pyörähtää suoppaat nähä. No, täällähän on liikenne. Onko täällä joku vilikuttaja ja väläkyttä? Ei oo. Varmaan joku kippi on. Saatana. Totta kai sitä laitetaan justiinsa, saatana. Sekuntia ennen niin pitkät päälle. Varmaan kävisi liian. Semmosta. Tapalla seetellä menee. Nyt ne on kapulat kipaattu tehtaalle ja sahalle. Paljonko tässä on? On jo mitä tässä on. Siinä on vaikka mitä. Ilma on kuin morsia. Yhtä kuiva ja kylmä. No ei se oo 16, se on samoja asteita, vaan se kävi se 19 tuossa. Välillä. Oh, on se parempi kuin nollakeli ja räntäloskapaska. Toi meidän yksi auto tuolla tuolla. Vittangin suunnalla, niin sanoin, että 28. 28 se taisi sanoa. Käynyt kylmimmillään siellä. Ihan oikea talavipakkaskeli. Pahimmallehan se on. On nämä öljylämmitin jo päästä. Niin, pahimmalle, että se joutuu veivaamaan tuota vinssiä lämpimäksi. Säästyy sitten lauhtumisen aikaan, kun sillä ne alkaa turruttamaan niitä neulareikiä on. Letkuttaa näkökylmiltä, jos alkaa lappamaan. Rautaputket, kun alkaa tummumaan, niin sillä sitä pystyy alkaa vähän reilummin touhuamaan. Helppo tuosta puomin päältä seurata, kun nehän on kuurassa, kun tämmöllä kelillä aijaa. Kun alkaa kuura häipymään rautaputkien päältä, niin
sillä on ainakin lämmintä öljyä ja kierros. On komia, on matalalta se paistaa. 9 aika kello, niin Latvoihin se paistelee kohtaan sun, että ne ei Latvoihinkaan paista täällä. Ei tosiaan napapiirillä niinkään tuota kaamos näy, mutta tuota... On se jonkun päivän, onko se viikon pari, kun se, miten se ei ole tullut ajateltu. Mutta se ei käy, kun saattaa jonkun minuutin käydä näköisellä auringon kulmatulta, mutta kun tuonne ylemmäs kun menee, niin siellähän se ei paista, miten se on. Eikö se ole 2 kuukautta melkein piilossa? Semmosta. Katsotaan, minä pääpään lattautumaan tätä kameraa vähän sinne. Jos saisi ottaa rainnautu aikaiseksi. Pikkusen on nihkeä olo. No, onko se etuasennossa tuommoista? Parikymmentä on pakkasta. Parikymmentä on pakkasta, joo. Oi. Hyli kaikkea. Äkkiä se pitäis kyllä alkaa tuota... lämpimän öljyn kiertää. Paukkuuko on polannet tuossa töppösten alla? Oho. No niin, nytpä ne on tuota... öljyt pyöritelty lämpimäksi. Näistä siltikään vielä, niin... siltikään aletaan vielä pyssykoneet ammentamaan täysin. Ei nuo letkut oo ihan läppeensä asti vielä sulia. Läppeensä asti nuoskuneet, joo. On komia, on keli kyllä. Ei voi moittia. Kummin pääsi ei saastut.
pikkusen oli nafti, mutta hyvin siinä tilaa oli, vaan pikkusen joutui niinku takahankaan perruttamaan tuosta, kun tätä ei ole niinku aurattu tätä tietä ollenkaan. Ja minä tulin tähän tässä käymään, vaikka minä tarvitsen tarkistaa, että minkälainen täällä on niinku senssi. Näkyy, että täällä on näitä 3-metrisiä tukkeja reilu kuorman verran. Saahan näitä kuitenkin pois, kun nämä on tuota päiväs aikaa iettavaa tavaraa, niin tuota noita kerkeä noita havuja yövuorossakin kokkoilla sitten. Ja parempi se silloin melkein kokkoilla, kun ei ole tuota tätä työmaan liikennettä tässä voimalinjalla. En tiedä, miten enää kauas on nämä tuonne nämä puut tähän, vaan on vissiin sen takia tuonne, että nämä ei olisi niinku haitalla. Mutta perkeleen liukkaita nämä puut, niin tahtoo luistaa. Niin se linja on siinä kameran niin takapuolella, mitä siinä on, tuosta 100 metriä siihen taitaa olla. Tuosta 100 metriä jonkun matkaa. Vähän komura oloiset liikkeet. Äkikseltä kylmän. Tuntuu siltä. Korni hittaasti pellaa. Tippuu kolokatessa. Joo, laitelkaahan lisää niitä kommentteja siihen. Tähän me se tyvärin kanssa saadaan tehtyä, että saataisiin tehtyä se video jossain vaiheessa. On vaan valmiina kysymyksiä sinne. Pari oli vasta tullut tuonne kommenttipuolelle. Kysyy kysymyksiä. Siellähän oli yksi kirjoitti tosiaan, että se oli opintovapaatahin ottanut näihin minun ja Kesselin videoiden kannustamana oli lähtenyt opiskelemaan logistiikka alla.
aika sanattomaksi vettä, että näillä on näinkin iso vaikutus näillä videoilla, vaikka kyllä vähän niin kuin omaksi iloksi näitä kuvaillaan. Hyvähän se olisi kiinnostus herään. Ei siinä alalle tarvita tekijöitä. Menikään se tuo puu tuonne. Vähän niin kuin liikkaa tuo nosturi. Nosturin kolo. Toivottavasti se pyssy se kamera tuota päällä koko ajan. Kui se syöpi akkua kylmässä. En tiedä, kun ei oo vielä kuvannut tämmöisessä pakkasessa ulkona. Minä kyllä jakaa, että minä otan sisälle vaan. Ohtaan kiinni laita sen vaan. Paistaa niin vasten tuon aurinkot. Ei varmaan näe tuon ikkunan läpi mitään. Katsotaan mä tuota. Löytääkö se tuota kameraa? Ei löy. Niin vähän eri vinkkelistä tuota. Kuvaamaan, katsotaanpa löytääkö. Onko se niin kaukana tuu. Tietäis vähän heijääkään, että mitä se näyttää. Kyllä sen connecti tulee. Connecti näkyy lukee. Älä huoli siihen tuota kuvaa ilmestyy. Hyvin se häikkii silmiin tuo aari. Antaahan paistaa. Oli se synkkää ja sateista monta viikkoa. Ennen kuin lakoista laventekkoa, niin monta viikkoa satoja oli harmaa. Alkaa se lumeen turruutus, kun sitä ei vielä tämä enempää ole, kun niin tässäkin on Tornionjokin varressa kuin se 10 senttiä. Sitten kun täällä alkaa satamaan, niin sitä kans tullut. Ja tuosta kääntää tuohon laittaa vaan. No vähän kauemmas, kun ei näkynyt kuin puolikastakaan nipputusta. Pikkusen jää liian tuonne taakse tuohon. No. Kaikkea pitää kokeilla, paitsi omaa äitiä ja kansantanssia. Niin ja sitä ruukataan sanoa.
No. Mä nousin pystyyn. Menikö ne on nyt tyviä tuonne, kun ne vaan toisinpäin. Saattais asettua. Perkele, kun on liukkaita, kun valuvat tuon. Ei se vaan kopsasta tasalleen tuu. Tukipinoa vasten. Pakkasella hirveetä kehtä tassalla ja kolokkailla, rautahan se ei lämpiä, vaikka öljy lämpiäkin, sehän on paperi. Ei sitä parikymmentä vielä on, niin. Mutta kovemmat pakkaset. Kyllähän ne pitkässä juoksussa varmaan niin jonkunlaista vahinkoa tulta aiheuttaa. Tää väsymistä. Miten se oli se, missä se akku on? Tuo. En tuo pahasti. 71% on jäljellä. Hirveästi kulut. Tää täältä paljon ottaa, kun ne jää tuon etuunipuulle puita. Matalan näppää tuo pino. Siinä on koivu. Karahka meneepä pois. Kahta puuta samalla tasalla on. Pystyy näitä pikkutukkeita ajamaan yölläkin nämä menneen nämä
on niinku tukkimittaus eri. Tulkaa perkele, se alkaa tämmöllä pakkaisella huvikseen niitä purukaa. Pahimmalleen tuossa tunnin jäähtyi nosturi ja taas pitäisi alkaa purukaa. Sillä kerran päivässä aikaa purku on, niin se on tuota, se on silloin sama näitä ajeita. Näitä nyt niin hirveästi loppuun sattuu. Ja siinä on varmaan, minä olen ollut ensimmäinen kommentti, että miten pystyy ainakin, miten, että miksi noin vähän tolppia ja 3-metrisiä ajeita. Siihen on vastattu niin monta kertaa jo kommenteissa, että en ala enää selvittämään tätä tilannetta. Siellä on kesävideota on tuota, missä on selitetty tuota homma ja muiden videoiden kommenteissa. Lähes joka toisessa videossa on kommentti, että miksi ei ole enempää pankkoja. Siihen vielä, kun saadaan tuommoinen pyörähäppäsi just siihen. Tuon pari semmoista ohutta ruikulaa tuohon laittaa, niin saa pitää. Alkaa ketinkejä virittelemään. Oliko tuo liian paksu? Se nyt oikeastaan. Tuosta tuo vielä siihen viereen, niin sitten on. Sitten käännetäänpä toisinpäin. Noin. Nyt siinä alkaa olla. Menikö joku korkea? Ei siinä ole 10 senttiä, mitä siinä on? Onko 10 senttiä kerää? Tuo kovempi pakkanen on vähän niinku vesijäätikkä keli, että se on unohdettava se kellon kahtominen. Mikä tämmöisellä kelillä on vinssalla? Kullanvärinen aurinko loimottaa täydeltä terältä.
Mihin se purree kiinni tuo puutu? Toi kyllä heilauttaa kunnolla. Ja niistä on sen täyden painosaavi kuitenkin nosturin kanssa näistä. Jeepi, se oli eilen tämänkin. Eilen niin kun vein täyden kuorman, niin se oli 69 900. Se oli niinkö justissa. Justissa eikä melekki. Tuossa etutyvinen tuohon reuhun. Useampi tuli kerralla. No, kun tässä ei tosiaan siksi minä perrutin tähän haaralle, kun se mulle jää sanoa, kun oli tiukka tuo perrutus tuossa. Syksyllä ollaan tästä ajettu itse asiassa tältä samalta suoralta tuosta vähän eteenpäin, vaan tuu. Minä en tiedä, onko siellä se kääntöpaikka auki, se pitää tuonne muutamalle sivutielle mennä kääntämään. En tiedä, onko siellä ajettu ja polettu sitä nousua sinne vaaraan, että se on viisamaa kuin peruuttaa tuosta. No, nopeampi varmaan peruuttakin tuosta tieltä, eihän tuosta nyt ole kaksi auton mittaa tähän. Saapin vaan tuosta sujuuteltua tuota vehkeä tänne päin. Käypä siihen. Herkällä on tuo wifi, kun tuolla kun äskeisen, nyt otin tämän kourallisen, niin katkasi tuota yhteen. Totta se sen verran katvealueeseen mennä ja rauhoittaa tulee ette, että se ei. Signaali kuule. Tää, että vaikka se on tuo wifi päällä, sehän vähän lämmittää sitä kameraa. Taas meni sammuksiin. Niin lämmittää sitä kameraa, kun se wifi ottaa tuota virtaa. Tarvii tietenkin. Tää kesällä ei joku meni, vaikka ei kuvannut sillä, kun oli vaan wifi auki. Leiko kuumaksi menee nuo kamerat, kun se livessäkin, kun on pitänyt sitä liveä, niin se menee aivan tulikuumaksi tuo. Silleen pitää ei mä tuntia kereitä tuota pitää sitä liveä, niin se ilmoittaa, että Davis overheat. Mä tiedä, pitääkö se hommata siihen hommaan. Erilainen kamera sitten, ihan oikea semmonen webbikamera. Ei ne vissiin. Mä en tiedä, onko nämä sitten tarkoitettu sillä, että niillä jatkuvasti tuota tuommoisia kuvautta tällä action kameralla. Tuosta ja tasaattaa tuosta nuo pari pitkin. No, ei sattunut keski. Nyt
metsun keskeltä, mutta luisti perkeleen puu. Luisti, kun ei mennyt koura kiinni kertalla tingistä. Tämä alkaa täyttymään hiljaa. Tämä meni aika nätisti tämä minun pinon jaottelu. Melkein riitti koko niin tästä kohdalta. Siitä tolopan lokkai. Siitä tuohon. Toiseen laittaa vielä semmonen näppi kourallinen. Olisiko tuossa sopiva kummin päin takatyviisi? Takatyvet. Sitä tolopan lokkaa otetaan tuolta vielä yksi puu ainakin. Katsotaan tuleeko se täyteen. Sillä. No, on täältä taivaan tuolla poppaa takana on. Ja siihen sitten semmonen tasainen körö tuohon päähän. Ja on ihan kuorman näköinen. Kuorman näköinen. Kyllä kuoppaa tuolle kuulemissa. Tehän näin koskaan. Olisiko ne nyt sillä, että ne olis kettingin alla kaikki? Onhan ne. Sattuko Juha Leo? Oho, mitä se tuolta tuo? Tuo on tuonne pyörähtänyt metrin päähän muista. Siihen jää semmonen mitä hän tuossa on. Onko niin? Ei oo mitään tuossa. Jaa, autohan. Justiinsa tyviikko huomintuu. Niin minä uudestaan. Pysyskö se tuossa? Siinäpä se oli. Rajun kuulonen joku. Pakkasella vähän painaa tuota huomiani.
narisee niin valtavasti tuu jäiset puut ja tolopat sitten. Selkäpiihin karmiva narin. Sepä oli siinä se. Oi. Jouset täytty. Oh. Tää on tämmönen kollega asuste päällä, kun Scanian takki ja sitten irtoliivi. No. Tuohan se tarttuu varmaan. Noho! Mikä se kuuluu se? Onko se nyt koneita tuossa metään näkään? Kuuluu semmonen ihme pauke. Pauke ja rutiin. Rutiina ja ritiin. Saanko minä tohtiinko tätä taivuttaa pakkaa? Kameraa vasta. Tää on tuota jalakka. Menneekö se poikki? Menneekö se poikki? Talavella on ruukannut tuota liukkaita puita, niin tuolle kun nykäisee kettingiä, niin sieltä ei tarvitse kummonen latvus olla, kun se tarttuu kettingin, niin se pyörä. Ottanut tuota vaijien kiristäjää tuolta koukusta pois, niin pitää nyt tätä kuormakettinkiä tiukalla, niin se tuntee tuossa kettingissä, jos sieltä lähtee tuota puu pyörimään tuolta nipun päältä. On joskus on tuota pelastanut, ettei tuota tuu tyhjään pääkoppaan kapuulle. Siitä kilistä jät päälle. No joo. Nytpä on huueltu tuota. Huueltu pitkällä puhelimella, että tuota lähdetään liikenteessä. Tää on näitä ihan joka paikan nimeä huuella äänen video. Ei tämä ole mitään tuosta, onko kilometrikin tuota oli, mutta sekin riittää, kun ei ole ohituspaikka, että se tulee vastaan. Tässähän se tuota menee se linja. Pitääkö mulla sammuttaa tuo toinen mikki, sehän kerää tietenkin. Kaikki äänet. Ei koko mikään.
missä se edes on koko toinen mikki. Mutta se jo tipahti jonnekin. Ja tässä se, missä se menee? Tuossa eessä, vaikka ei näitä nääkään. Eessäpäin tuo linja. Tässähän me mennään. Tästä on pitänyt puut ajaa jo. Puut on ajettu jo millä ne on viime viikolla, kun ne ajoi tästä pois. Perkele, kun meni ohi tuosta. Komiasti näkyy tuolta vasemmalta, no näkyisikö se vielä itse. Kaivinkone tekee tuolla. No niin, onneton zoomi näissä. Pitää kokeilla leikata tuohon, jos onnistus tuonne vaaraan. Melkoinen vaara on tuossa. Siellä se louhetta näkyy levittävän. Kippiautolla ajaa tuonne. Siitä se hiljalleen valaa. Yllättävän nopeasti se valmistuu tuo tie, kun siihen ei tarvitse pohjia tehdä, kun ei vissiin saa niinku kaivaa. Ne vaan saa täyttää. Ja eikä saakaan kaivaa, kun vain täyttää. Suodatinkan kanssa sitten louheen päälle. Semmosta valssia kesäkelissä. Oi, ku keikku. Eipä siinä, minä lähden käymään sahalla. Joo, nyt me sitä ollaan niin sanotusti aamupallaa valmistelemassa täällä. No perkele! Nihkeästi liikkuu tai aukeaa tuo koura. Melkein puoli nippua jo tehnyt tuossa. Hirmuisesti alkaa tällä elämään näin. Menee päivä kylmällä tosturina näitä pinssaille. Samaan paikkaan tulin ottamaan koivuja, mistä otin äsken pikkutukkia. Helpompi täällä syrjässä, kun ei siinä ole tuossa muuta kuin koneilla ajettu tässä. Siinä tuossa kuitenkin on työmaan liikennettä tuossa, kun se on. Okei, niin tässä voin tuonne mennä tuonne eteenpäin. Siellä näkyy sitä kulukijaa olevan. Saa vähän rauhaksi tällä sivussa touhuun. Nämä koivutkin alkaa olla jo semmosia mitä lastattavia, kun ne kuitenkin vähän liikahtaa, kun kouranleuvalla härnää niitä, että ne ei oo niinku kuminauhoja painat, niin ne ei pomppaa vaan ylempi.
hakkoo paikkansa paremmin. Kaava, kun tuota saapin valaamilla kyyvillä lähteä aamulla sitä kuitenkin on. Pari sattaa KM tehtaalle matkaa. Sitten pitää vielä ajia, pitää 150 kilometriä, 45 kilometriä takaisin päin. Luulee on. Ei tarvitse keskellä yötä lähteä. Juoksevan näköistä puuta on. Niin, se alkaa vaan päivä laskeutumaan maille. Paistaa kun lattumoihin tuolla, niin tuolla tietysti niin vaaran rinteeseen paistaa tuolla. Mitähän me on kello? Yks. Silloin se on se talvipäivä seissa, ei se oo. Jossain vaiheessa, sitten kevään päivän seissa, teki niitä seisokkeja vaikka kuin muuta. Nyt montako on vuoden aikaa. Tähän lähtee raskaasti, ei mä panna täyttä hönkää sinne. Sievästi et. Teen tolopat, kun toisella puolella on kylmä öljy ja toisella puolella mäntää, niin lämmin öljy. Niin, sehän menee lämpimämpi joutuun putkeen ja kylmä tulee hittaammin ulos. Ruutua siitä, että ei me sammuksin, että ei ole tuttu. Tovi aikaa pää. Ihan niin kuin tehty pohjapuiksi tämä koralla. Ja laitettu tuon. Tarjoon. Siinä on lisääkin. Arvo sattuu näin pohjaan. Joskus sitä pitää niin kaivamalla kaivaa, että on siinä kolme apupakkoa, ei kaksi apupakkoa tuossa. Sitä vähän ollaan huonompaa. Tälleen näin, että voidaan niin nostamalla nostaa vain nämä tänne, niin harvo sattuu semmoista.
sen verran raskaan tuntua. Ei mene paljon työvaloutta kirkastaviin. Alkaa vähän niinkö nuoskumma. Pyrähtikö sen joku lukon puolelle tuohon, mikä siellä vilahti. Viu, hahtaja. Toivotin on mukavia lastata, vaikka jos ne on huonoja, jos ne on vaan hyvässä pinossa. Että ne ei oo tuota ristirankkelissa. Sopivan kokoisilla kourallisilla. Ja tuntuu tuota mielenkiintoista ja mukavalta. Painoisia koivuja on vaan.
käynti saatana. Tuo on niin kaahean länkkänen, että en ala edes tarjaamaan tuolla papuutteita tuolta. Vähän erilaiset. Pyörätäkö he siihen? Pyörätihän se ei ihan, mutta me leikin. Jäämässä tolopa ulkopuolella. Paljonhan tässä oli näitä puita, eikä hirveän paljon enempää ottaa. Viissaa tuohon keolla, niin kyllä mulla auto oli vielä vissiin muutama kourallinen tuosta, on nyt vähän vajia. Vähän vajia. Pakkasena hirveästi pieksänää. No saattaa vielä tolovat poikki. Peittää enempäs. Ei tietenkään kerrosta, mutta me välttämättä me pitkässä juoksussa. No. Täällä on vaakalainen sammu. No, tipuppa siihen. Tässä on takatyviisiä tuohon keskelle. Karkasin tuon takalaitani alas. No. $25. Kestääkö siinä ihan noin saatanan kauheita on?
tuolta vähän noita hienompia tuon tasoitteeksi. Korkeammalla olevia alempia. Sitten katsotaan mitä siihen tuli tuota painoa. Ei siinä ihan 18 tonnia tullut, 17 ja puoli tonnia. Eli kärryhin paino jo loppuun 8 tonnia. Ja tästä. Veräjä. Etummaisten pankkojen pultit oli vähän löyhällä tuota. Piti eilettää niitä ammuskella tuota pulttikonneen. Täältä näkyy tuossa työmaakopissa tuo valo, pihavalo on tuossa. Näyttää niinkin joku autoseisos tulla joka ees. Tulee saatana joka kerta melkein vilikastua tuonne kun kääntää nostaa. Tuossa nyt tuolla eessä päin lähtee tuonne läpi ajamaan tuolla kylätietä, niin siinä on melkoinen törmä tuossa. No täältä pääs on myötämäki, vaan tuon tuossa. Siinä on pitkä ja jyrkkä nousu. On kyllä ne kuivalla pakkaskelillä ovat siitä ajanneet, mutta ennen aikaa pyrkivät välttämään. Pyrkivät välttämään tää nousemista. Ennen tää Pino on mutkasillat puut sattu päällekkään tuohon, niin se on heti sen näköinenkin tuo laita tuosta. Ei ole. Nyt se sammuu se lappu tuolta. Se mahtuu ne liiketunnit, mikähän siinä on. Mä tiedä, onko se pimmeänä, kun tähän tulee. Taaksepäin tuon. Miten tästä nyt tuli tämmönen sekaamelska? Tuolla takaa nippua vasta yksi pohja. Voiko se haittaa tuolla viitteessä? Otetaan pois, kun siihen on mahdollista.
hirveästi ei ole kyllä asiaa nyt. On vielä niin alakuviikko, että ei ole oikein, mutta ei ole oikeastaan mitään juoruttavaa. Tarviiko tuota nyt ollakaan isommin tarina? Keskitytään välillä olennaisiin. Hashtag metsäraha. Nosturilla lastaa ja kahtoo silmät ja suu pyöreä, mutta miten tuo onnistuu. Annaanpa tuosta onnekin. Yksi mäntylöinen mennyttä. Enää paljon ollutkaan tuossa mitä näytti, kun siinä oli perkele kauhean pohjapuut tuolla alla. Tuommoisen ihme tönkäreen päällä, kumpareen päällä tuossa. Pitääkö ne ottaa tuolta vähän, niin kuin näkee vielä. Se ei paljon tarvitse tuohon tulla tuo nipun kulma eteen, niin tuntuu, että sitä enää ei minnekin. Siellä on joku törsettää tuo, menee sisemmäs. Pitääkö se ihan täältä käsiin ottaa? Täältä käsiin ottaa käsittely, missä aas oli noin saatana allalla. Noin alhaalla tuolla tuo törötti. Seemmäs, pannapa nuun. Ei kun menee takaisin. Mä ihan kunnolla poikin. Vielä meni vielä pahemmin. No nyt se siinä on niinkö saatavilla. Otetaanpa se siitä. Joko se nyt saas tonne keskemmälle piillo. Saatana vänkkä. Nytten pannaanpa uusiksi tuo reuna tuosta. Tuo tärkkeltikku se kuitenkin pyörähtää. Se tuo.
tämä mutka. Ja sitä katsotaan laittaa reunan puuksi. Saattaa se tuossa mennä, kun se on paksun puun lovios justiinsa tuossa. Paljonko siihen tuohon auttoon? Ei siihen tarvitse koko orolinnaa. Urkitaan tuolta sitten, jos tarvitsee. Tyviä tänne mahtava laita puutuossa, käännä tämä toisinpäin. Melko fantasti. Onko tuossa niin suori, että tohtii laittaa laittaa? On. Tää 8, se on 37 tonnia on tuo kärry nyt. Oho. Oho, kun oli pitkä. Ei oo enää. Se on sotkuisia leimoja tuohon lyönyt. Kun se satana märän kastellu hanska ja sillä lyönyt tuon puun päähän, kun oli levinnen näköinen leimatus. Mutta tuo paksu melkein panna tuonne laittaa. Hyvä laita, kun eläpä pyörähä sinne, no pyörähtävä tiete. Painautetaan vaan pikkasen. Nyt tuo jytikkä tuosta. Tuo on, niin siinä on laitapuu ja tuolla on joku mutkapuu kuin tuo. Okei, hirveesti enää meikkiä. Menisikö tämä tämmösen? Menneehän se.
mennäänkö nämä vielä siihen päähän? Menneehän se. Kun ketingit yli ja auto täytte, niin se saa sitten on varmasti on mitä on. Minkä näköistä puuta tänne pitää olla? Miten nää meni satana ristironkkeliin nämä puut? Sehän ei. No ei se paljon kummentu. Pitää laittaa sillä sopivasti tuohon levinosturin tuonne alas mennessä. Jos sieltä kohti aikaa se leviä, niin saa tuolta allalta ottaa sitten jostain tuota kuorman vielä remppahomman jälkeen, huoltohomman jälkeen. Kanijalle lähtee syömään ja saunomaan. Niin ne Oulussa sanovat, no, tai yksi sanoo tuolla meilläpäin silloin aikana. Että kun se aina oli se teidän kärry siinä pihalla, että se auto oli sulaamassa ja syömässä ja saunomassa. Siinä on niin hyvä ruoka silloin vielä oli. Oliko se oma keittiö siinä? Niin aina. Kyllä minä nytten luovutan. Otan vielä tuosta nuo pohjapuut, ettei pääse tuota. Kukaan sanomaan, että pohjapuut oli jätetty irralle. Sään täällä on oi helvetti, täällä on puita vaikka kuin mahdollista. Niin en minä vaan tuohon, niin varmasti on haitalla muuta tietä. Vieläkö siihen jäi? Ei siinä ole, ja tuossa oli jo pohjapuu. Pohjapuu oli tuossa. Missähän se oli se ketti? Tuossa. Toinen kettingi tuo. Sinne tyvipuumi kiinni. No niin. Oho, miten se tuli? Naris. Miten se tuli naris? Vanhoilla jäsenillä rymytettää. Mitenhän tuossa olisi vielä 20 vuotta saatana ajaa puita?
kuihasta on huonossa kunnossa. Hyvin menee oksatkin poikki tällä kelle. Täältä ei pyörähä perkele puuta. Puuta niskaa. Tässä tänne rakoottu. Ei sillä. Näyttää aamulla, että minä sen kiristin. Ei siinä ole. Samalla lailla menneen arvi. Joka minä sen viimeisen otin. Sen vertaa muista, mitä on tehnyt. On perkele raitiskeli. Tuonne tuonne jää tuonne ilman. No sinne jää. En ala korjaa. Eikö monessa puussa näitä merkkejä, ne vissiin on. Onko ne sitten ihan ulkoreuna sitten niistä siitä hakattavasta linjasta leimolla lyönyt. Näkyy olevan. Semmoinen. Eipä tässä kurjuutta kummempaa tämä enemmän.